TV hiljemmalle. On hellettynyt hiljaa siellä mun puhelimen edelleen. Vastaan niin paljon, mutta ei naamaa. Olisi pakko juoda tölkistä, et voi joskus ottaa osallistus jotenkin tämän perheen toimintaan. Sä et tee mitään. Pärkälä! Noniin. Hei, ihan oikeesti, nyt jatka matkaa. Mikä tilanne? Mun mielestä meidän pitää saada jätket sisälle. Se on sen verran sekas.